Petri Karisma, mitä mieltä olet seuraavista väitteistä? Ateistit vastustavat uskontoa. Me eivät uskontoja vastusta. Se on tietysti silleen, että tässä, mitä me Suomessa nykyään vapaaehtelijat ateistit ajaa, on sitä, että saataisiin kaikki yhdenvertaiseksi. Ei se, se on meidän yksinkertaistamista. Eihän ateistia loppuisi väitä mitään muuta kuin sitä, että jumalia ei ole. Millä perusteella sitten uskovaiset ihmiset ovat moraalisia sen takia, että ne uskoo jonkun tietyn kirjan sanomaan. Että kyllä varmaan ateisti pystyy olemaan uskonnoton samalla tavalla moraalinen tai moraaliton. Ei se voi olla siitä kiinni, että jostain kirjaan uskomalla saatisi jostain sen moraalin. Niin, no ateismi on varmaan yhtä paljon uskonto kuin että kalju on hiusten väri tai tupakoimattomuus on kumminkin tupakointia. Se on vaan jonkun asian puuttumista. Ei sitä voi tarvitse sen kummemmin selittää. Varmaankin ateistin pitää löytää se elämän tarkoitus jostain muusta kuin pyhästä kirjoista tai muuta. Ehkä se löytää sen ystäviensä kautta, omista harrastuksistaan, työstään tai muita. Olisi se tietysti hirveätä, jos se ei olisi elämän tarkoitus, koska se varmaan olisi sitten syy lopettaa se kurja elämä, mutta ainakin mulla tuntuu olla ihan hauskaa mukavaa näiden ihmisten kanssa, joka saa puuhailla täällä näin. Juhlin itse asiassa joulua, kyllä. Syön hyvin ja käydään ulkona. Itse asiassa käydään aika säännöllisesti vaimoni kanssa tuolla Kalevankankaan hautausmaalla katsomassa Juise Leskisen ja Väinö Linnan ja Veikko Sinisalon hautaa. Se on hienoa, kun siellä ihmiset pystyvät tuoda kynttilöitä sinne näin kolmen suuren miehen haudalle vuosi vuoden jälkeen. Hirveitä tietysti, että Juise otti ja kuoli niinkin nuorena. Niin, no tietysti, esimerkiksi otetaan vaikka esimerkiksi evoluutio, niin kyllä se mulle on aika vahvasti uskonvarainen asia, samoin kuin suhteellisuusteoria. Se on minulle uskonvarainen asia. En minä ymmärrä. Maailmassa on hirveän vähän ihmisiä, jotka itse asiassa ymmärtävät suhteellisuusteorian. Mun on vaan uskottava, että se pitää paikkaansa. Okei, tietysti se on tietysti helppo uskoa sillä, kun mä tiedän, että kännykkä ei kuulemma toimisi, jos ei siihen oteta suhteellisuusteorian korjauksia huomioon. Mutta se, että se on kumminkin minulle uskonvarainen, uskon moniinkin asioihin, muun muassa rakkauteen.